Crusell oli aikansa ehkä tunnetuin klarinetisti Euroopassa. Vai onko, voiko näin sanoa? Eksi tunnetuimpia kyllä. Kyllä hänet tiedettiin kautta Euroopan. Ja voisi sanoa myös, että ehkä parhaimpia. Koska muun muassa hänen vävypoikansa, jolle tämä fagottikonsertti on sävelletty. Hän kirjoittaa matkapäivästä kirjassaan Pariisissa, että minä vaihtaisin tusinan paikallisia klarinetisteja yhteen ainoaan vapaan soittamaan ääneen. Hän on hyvin lämmin suhde Crusellin. Eikä tämä vävypoikakaan ilmeisesti mikään ihan kehno fagotisti ollut, jos hän on tämän konserton niin kuin kunnialla esittänyt. Eipä ole tainnut olla. Suhteellisen virtuoottinen henkilö. Tässä konsertinossa muun muassa ääniala on poikkeuksellisen laaja. Se menee todella korkealle, korkeammalle kuin melkein mikään muu repertuaari siihen mennessä sävelletty. Liikutaan ihan niin kuin oboe-rekisterissä. No, käytännössä jo. Kerro mulle, Aapo, kun mä luulen, että mä tunnen Crusellin musiikkia kuitenkin enemmän kuin kosketinsoittajana ja puhelinsoittajana, mutta tätä kantaattia mä en tunne yhtään, koska mä en soita sinä itse, niin mä en ole kuullut sitä vielä tässä vaiheessa. Olen nähnyt vaan partituuri. Voitko kertoa mulle vähän, mistä se on tehty? Se on Crusellin Geijerin runoon säveltämä niin sanottu deklamaatio, eli meillä on lausuja, joka lausuu meille tämän runon, joka kertoo viimeisestä viikinkitaistelijasta. Ja sitten meillä on iso kuoro ja orkesteri, jotka tavallaan kuvittaa tätä runoa. Siis suurin osa siitä on toki musiikkia, mutta se on niin kuin tavallaan jonkinlainen näyttämö musiikin ja runouden ja musiikin yhdistelmä. Siinä kuoro laulaa näistä vanhoista viikinkiajoista välillä viimeisestä taistelijasta, joka mietiskelee elämäänsä ja menneitä taisteluita ja miten uusi aika on koittanut ja hänen aikansa on mennyt. Vähän niin kuin Crusellin aika oli 1830-luvulla, jolloin tämä kantaatti on, tämä on yksi hänen viimeisiä teoksia, niin Crusellin aika oli sekä ihmisenä että muusikkona se musiikin tyyli, jota hän edusti, oli tässä vaiheessa menneisyyttä, niin tämä tavallaan resonoi myös tämän Crusellin ehkä oman musiikin ja tosiaan 1830-luvullahan on jo Chopin ja Liszt aloittelemassa uraansa. Kyllä, kyllä. Berlioz. Wagnerkin oli jo päälle 20. Kaikki nämä uudet tuulet oli erittäin vahvasti jo siellä, ja Crusell ei lähtenyt näihin mukaan. Hän oli, Crusell musiikissaan oli selkeästi klassikko, traditionalisti. Tässä kantaatissa on myös suuri kuoroosuus. Se loppuu isoon fuugaan strettoineen ja kaikkinen. Die Audi Jugendchor Akademie ist ein Chor mit jungen Menschen zwischen 16 und 27 Jahren, die aus ganz Deutschland kommen und sich regelmäßig für Probenphasen, Intensivprobenphasen für ein paar Tage treffen. Der Chor reist auch gerne und viel rum und hat tolle Partner in der Musikszene, so zum Beispiel das Helsinki Baroque Orchester, mit dem wir jetzt schon das zweite Mal zusammenarbeiten dürfen. 2019 mit der Matthäus Passion war ein ganz tolles Erlebnis und jetzt freuen wir uns unglaublich, dass wir hier sein können. Die besondere Herausforderung jetzt von diesem Projekt ist, dass der Chor auf Schwedisch singen muss. Und dafür haben wir extra einen Sprachcoach engagiert. Emma ist eine Sopranistin aus unserem Chor. Sie kommt aus Schweden. Wie war das so? Ja, es war spannend, in diese Rolle einzutauchen, auch nicht nur irgendwie so relativ passiv dann doch mitzusingen, sondern auch anleitend irgendwie tätig zu sein. Und für meine Ohren sehr schwedischer Klang dabei rumgekommen. Also ich bin echt begeistert, wie gut der Chor das umsetzen konnte. Wie ging es euch denn so beim Aufnehmen der schwedischen Sprache? Am Anfang hatten wir ein paar Startschwierigkeiten, vor allem mit den neuen Vokalfärbungen. Aber nachdem wir es dann ganz oft geübt hatten, hat sich der Chor ziemlich schnell daran gewöhnt und wir waren auch alle voller Vorfreude, in diese schöne Stadt nach Helsinki zu kommen. Viele von uns sind zum ersten Mal da und es ist, glaube ich, eine große Freude für uns alle als deutscher Chor auf Schwedisch in Helsinki zu singen. No, aber tuliko Crusellista ystäväsi? Kyllä, Crusellia voisi toistekin tapailla. No niin.